Oikein mahtava päivä kaikille. Mä oon Eetu, tältä ihan hullua säätökanavalta. Ja me lähdetään tänään tän toisen äijän kanssa tältä kanavalta, Miron kanssa, me lähdetään laivalle. Ja me tehdään sieltä semmonen pieni vlogi, todennäköisesti. Jos ei tää nyt floppaa taas samalla lailla kuin kaikki meidän ulkomaanmatkat ja kaikki tommonen. Ikinä ei tapahtunut, mutta nyt jos se tapahtuisi, nyt ois ihan great. Varmaan jatketaan sitten kun päästään Miron kanssa autoon, niin joo. Siihen asti. Wash, perinteinen vlogi käsi. Ja nyt me ollaan Miron kanssa täällä autossa. Tervetkää Miron. Moro, hei, mä oon jo. Me ollaan Miron kanssa ollut tänne laivasatamaan. On ihan ets. Mitkä on fiiliksesi? On aika... On. Hyvä juttu. Me ollaan Miron kanssa syömässä. Mitä Miro tykkäät? Aika jees. Tää vaahtokarkki ja suklaavesi putouksesta. Suklaata, tummaa suklaa tähän päälle. Liian makeeta. Ihan liian makeeta. Hyvä homma. Mä söin jo kaiken ite. Ja mä vedin vaan ranuja nakkeja ja ihan v***käriä. Tänään me mennään Miron kanssa leikkipaikalle. Me etsitään semmonen hieno backroomsin näköinen paikka, jos se on auki. Moneltakohan se meni muuta kiinni? Mä en oo varma, vaan se on, että sitä ei enää oo. Toi muuten totta. Sitä ei legit oikeesti ole enää auki. Auki ja välillä kiinni. Niin. Musta tuntuu, että kello on jo sen verran, että... Mikä se Miro on? Toi premium hytti tossa näin. Nyt me mennään johonkin kivaan paikkaan. Me mennään promeneedille. Mä mennään promeneedille. Mä kävellään portaan nyt ylös. Epic porras transition. Ihan etsi. Kattoo toisen kitsiin. Mennään sinne. Mennään sinne. Mä käytin Miron kanssa siellä... Mikä kaupan nimi oli? Toisen kitsissä me käytiin just siellä ja me ostettiin legoja. Mitä mieltä? Siis me just ostettiin legoja. On. Miro osti tämmösen. Tää on ihan etsi. Sitten mä ostin tällaisen, koska lohen ja käärmeen yhdistys. Funny joke. Tänään lähtee unboxing. Nyt Miron unbox. Me mennään tohon ikkunalle unbox. Joo. Tämmönen epic transition. Vanha kunnon vlogi käsi. Ihan et transition. Tosta noin istuin tossa noin. Miro oli tuolla noin. Nyt me ollaan tässä näin. Ettekä edes huomannut. Ei huomannut. Ihan Kattokaa tuota promeneedia, kuin kaunis se on, kun se on tolleen valoisa ja tälleen tosi relja. Kaikkea tällaista. Ja tänään mä nyt unboxaan tän. Tää tarvitsis sakset. Missä mä oon tossa? Ja tänään me ei siis todellakaan tiedetä, että mitä täällä edes on. Me ei ollenkaan ainakaan kokeilla. Se oli veneäjä! Miten oli mahdollista? Miro. Nyt pitää näyttää siltä, että me ei tiedetty sitä. Ottihan sellainen oh my god ja kaikkea tällaista. Joo. Oh my god, ottakaa! Tässä on tämmönen vene. Oh my god, me ollaan niin epic, me ollaan niin parhaita, me ollaan oikeesti niin hyviä. Muistakaa subscribea tää kanava niinku oikeesti. Me tarvitaan lisää rahaa Miron rahoitus saamaan lisää pilottilegoja. Joo. Joko. Miten? Ei kun joo. Tää on kyllä killaa vielä tähän. Älä tuu tolleen päin. Älä tuu.
Ei vitsin pimpulat. Eiku ei saa kato kiroilla tämmösillä high quality kanavilla. Kuuluukohan tää edes mennä tällä? Joo, no Ohjeet! Ne menee piiput siihen. Elää nyt kun tää on mun rakennelma. Tähän menee piiput. En usko. Nyt katsotaan kyllä ohjeet. Mä oon ruotsalainen, mä katon ohjeet. Eiku joo. Eiku joo. Buddy. Tietää. Tietäjät autista. Ja niitä tietäjiä ei nyt ihan kauheasti satu olemaan. Niin. Sit sekin Goblinsin työpaja. Ja tähän tulee ja öppinen. Ai, nyt kyllä tää kuolee. No sit se on katso. Mistä mä tähän kuitenkin oikeesti niinku musiikkia, että meidän puheet ei kuulu, niin on sähän varmaan se, että haluat niinku ilmaista tai itse voin kuvaa. Kyllä mä voin kuvaa. Me mennään Miron kanssa kattoo esityksiä. Jep. Meillä on Ja mulla on yksi kysymys. kerran. Miksi? Miksi tässä on näin pienet? Mitä varten? Et. Miksi? Mitä varten? Tällä laivalla esiintyy Mikael Gabriel Mut se ei oo kyllä vielä. ja Hypä. Esiintyy vasta jotkut tanssijat. Jep. Ja sitten 21.30. Sit mennään. Sitten Mikael Gabriel tulee ja kello on. Elikkä sit sen jälkeen me mentiin sinne. Sitten Mikael Gabriel esiintyi. Kiitos Mikael Gabriel tästä esityksestä. Se oli aivan mahtavaa. Rumpali, kiitos myös sinne. Niin mitkä oli Miro sun ajatukset tästä esityksestä? Ees jo hemmetin hyvä laulaja ja räppäri ja rumpali oli hyvä kanssa. Erittäin hyvä. Me ollaan Miron kanssa kaupassa. Ja Täällä oli käsissä uusi päivä kokonaan. Ai niin, joo, Turoja. Käytiin just aamupalalla. Ja nyt tultiin. Ei jaksanut kuvaa mitään sen jutun jälkeen, meni vähän myöhäiseksi. Nyt me ollaan kaupassa, koska 2 tunnin päästä tää laivalla saapuu sen satamaan, se on siellä 6 tuntia. No niin, Eikä kaupat on auki. Pitäisikö meidän Miro ostaa jotain? Joo. Ostatko Miro tämmösiä pingviini, sweet, likorikarkkeja? Mitä sä ostat? Kaikkea hienoa. Pizzapossu ostan tästä näin. Mä oon pizzapossu-fan. Itse ajattelin, että vois ostaa jonkun tällaisen. Laitas kato puhelinta, kato. Eikö se olikin suklaapuhelin? Vitsi, kyllä oli aamu. Juosa, että sille. Halo? Oi, mulla voi olla iPad-kid. Jacob, no! No! Jacob, no! No! Jacob! Ja hei, ihan näin kaikille tiedoksi, mikä on Juosap. Sillä voi soittaa ilmaisia pilakepposia. Ja tää ei oo edes kaupallinen yhteistyö, oispa. Mut kuitenkin, ladatkaa Juosap ja saatte ilmaisia pilasoittoja, joita voitte soittaa vaikka kavereillenne. Onko real? On. Elikkä siis me päästiin nyt sieltä kaupasta pois, me tultiin takas tähän meidän hyttiin. Ja mitä sä Miro ostit? Mä ostin itse ainakin. Mähän syön Miron kanssa puokkia ja kaikkea tällaista. Miro osti 2 Cola Zeroa, mä ostin 2 Colaa normi, sitten jo KitKat ja sitten tämmönen laivahommeli. Oli ihan hullu. Oli ihan hullu, tämmönen hullu transition täältä Miron jalkavälistä. Mä menen täältä. Uppa. Tällainen on tänään meidän näkymä. Se ei oo muuttunut eilisestä, paitsi että täällä on tämmönen lohikäärme. Tämmönen ihan real lohikäärme. Siinä on Miron mukaan sein. Mä sanon
kyllä, että se on Jay, mutta... Nyt se on Jay. Kertokaa kommenteissa, kuka tää homppeli on. Minä. Se on minä. Täällä Miro leikkii jotain apinaa tällä hetkellä tälleen. No juu, mun päästä. Ei mitään vielä tiedossa, mitä me tänään tehdään. Pitäisikö meidän tänään mennä sinne spaahan, kun huomenna ei enää pääse? Niin, tänään voisi mennä spaahan, mutta ei tullut otettu GoProt mukaan. Se on vähän... Niin, näette sit OnlyFansista. Mitä? Ei vaan. Mutta... No joo. Ei joo. se haittaa. Me voidaan sitten tiivistetysti tehdä animaation piirtovideo Herbalisti style. Ja joo. Mä päivittelen sitä myötä, mitä tulee kaikkea. Perinteinen vlogikäsi jälleen. Nyt mä olen Miron kanssa mennyt tonne ylimpään kerrokseen. Tai no, niin, no tuolla vielä se New York Club ihan yli mihin nyt. Joo, mikäkään toi jo. Tossa pääsee tonne hienolle lumiselle kannelle tuolta. Ja täällä meillä on Sunflower Oasis, meidän kylpylä. Joo, se on mennyt jo kiinni, mutta se Joo, aukeaa yhdeltä. Yhdeltä joo. Eli se aukeaa... Kello tulee 15-10. 3 tuntia. Niin, 3 tuntia. Niin jo, mä ajattelin, että se aukeaa silloin kun laiva lähtee, mutta se aukeakin jo silloin kun tää on vielä taas satamassa. Ne. Ja siitä vielä 3 tuntia eteenpäin tästä lähtee tää laiva vasta. Mutta joo, tässä on tällainen hieno akkuri. Mitä näköjään siellä on ollut siinä, mutta nyt on. Mennäänkö me hisseille takas sitten alas? Joo. Ja me ollaan Miron kanssa saavutettu tänne maihin. Ja miltä täällä Miro näyttää? Aika lailla. Aika erilaiselta, mutta no ei nyt oikeastaan niinkään, mutta hän näyttää aika höpsöltä. Mutta verratkaa tota laivaa, missä me ollaan, tai menni, ja sitten verratkaa tohon laivaan sinne. Autolautto versus matkustajalaiva. Niin. Se on aika iso. Se on aika pieni. Rotter on kyllä tosi hieno juttu. Miro, tästä semmonen pikkukuva-materiaali. Nyt kato tonne päin ja näytä tosi niinku... Vedä se koko Mr. Beastin juttu. Joo, tietenkin. Mr. Beast! Siinä oli se. Ja nyt me seuraavaksi otetaan pikkukuvat tästä näin. Otetaan tästä näin. Me ollaan nyt Miron kanssa tultu tänne maihin. Me ollaan täällä kauppakeskuksessa jossain. Me löydettiin Lego-store, niin Miro pistää nyt kädensä tohon ja katsoo mikä Lego-tyyppi se on. Oh my god, Miro is turning into Lego. Oi ei. Mä toivon, että musta tulee joku tosi hyvä tyyppi. Mä näin vähän aikaa sit, kun joku tyyppi sai seinin täältä ja se on mun lemppari äijä. Niin nyt vähän ärsyttää, kun tuli tämmönen ämmäisen. Ja nyt kyllä Eetu yrittää kanssa. Okei, nyt mä yritän. Noniin, tänään Eetu yrittää. Mä oon vähän turhan pitkä tähän. Itekin oli. Noniin. Miksi Eetulle tuli tommoset keltaiset tuohon sivuille ihan? Se pyörii tuo äijä. Käyttää spin-tekniikkoja. Ottaa. Ihan etsi. Miksi mä oon ollut Darth Vader? Me ollaan Miron kanssa käyty nyt täällä kauppakeskuksessa. Joo. Ja mitä me ostettiin? Me ostettiin Legoja. Ostettiin me limuukin ja jotain. En mä muista mitä, mutta jotain. Hyvä, että me ostettiin jotain. Just näin. No niin Miro, me ollaan täällä syömässä. Mitä me syödään? No, syödään ruokaa. Mäkin syön ruokaa. Vitsi, oli kyllä hauska vitsi kun... Missä Miro sun nakit on? Mä söin ne jo. Oli nälkä.
Perinteinen vlogi käsi. Miro, mihin me nyt ollaan menossa? Johki. Me tultiin nyt vaan kävele tänne promeneidille taas vaihteeksi ja... Tää on tää sama klippi aikaisemmalta. Haluatko tehdä tälle asialle jotain? Mut kun me tultiin viimeksi tuolta. Me tultiin tuolta... tältä puolelta. Älä pilaa sitä taas noin. Anteeksi. En tiedä. Mennäänkö me Kids and Toys? Joo, mennään vaan. Tänään meillä on Mironkaan. Miro osti tämmösen Roblox Mystery Series packin. Ja Miro unboxaa sen nyt. Jos mä saisin ensinnäkin tää auki tän muovin tästä. Olisi ihan jees. Ei mä saisin auki. Eikä. Jatketaan ihan pian. Lauetaan jo. Okei. Miro sai Xboxin. Ja R-boxin. Xbox. Ja tänään me avataan tää. Se on pussi. Miro sai pussin. Exclusive item on pussi. Ai niin muuten, muista toi sun exclusive koodis. Ketä sä saat? Minut. Ei vaan. Tästä ei näe. Niin, kato. Sä saat jonkun ihan nyypän sieltä yritys. Jep, mä saan baconin. Miksi tästä voi saada baconia? Niistä alkuperäisistä sai. Niin, niistä niinku perus. Jostain tietystä syystä. Mä nyt katon vielä, että mitä sieltä tulee. Niin te nyt saatte katsotaan eka accessories. Tämmönen avain. Suiva kakkotskajakaan. Ja hiukset. Eiku tää on tää on ihan jees. Ja sitten me katsotaan. Me koitetaan nyt ekana arvata, että kuinka täältä tulee tästä niinku valikosta, kun tässä on tää hirveä valikko. Tällainen. Ja toinen puoli kans ihan täynnä auto. Sait sä sen vai? Joo. Elikkä siis Joo, nyt me tiedetään mikä sieltä tuli, mutta ei, ollaanko silleen ihan kun me tiedettäis kuka sieltä tuli ja Joo, taas tämmönen hieno. Joo. Okei, mitä sieltä tulee? Oh my god, mutta tää on tällainen Joo, Videogo. Tää on tämmönen Lego building. Tää on tää Lego-peli. Mun lempi Lego-peli. Pystyis mä lähdään ylipä. Pistin, mut onneksi voi kääntää. Pöly. Voi ei, hänen kätensä lensi. Voi ei, tässä on. Miro, mozzarella. Jep. Miro, sä sait kakkoskajakan. Ei! Ja tää äijä nyt ei halua toimia kunnolla, niin siksi ei toimi. Tää on ihan ets. Jep. Tää on ihan... Laatu menee perseelleen. Eiks tää kuvaa edes? No niin, tällainen tuli tämmönen hullu tällainen äijä, jolla on tämmönen avain. Tää voi tehdä ja sitten... Kiitos. Niin tää näyttää tämmöseltä ninjalta. Tää on varmaan Ninja Ghost tää. Voi tonne. Niin ja sitten täällä on... Nyt! Täällä on tämmönen mikke, että tää voi niinku... tehdä tolleen. Se voi huutaa mikkiä. Kiitos. Niin ja sitten täällä oli tämmönen hulluin backpack maailmassa tämmönen ja... Sitten me tietenkin saatiin, jos tää kamera osaisi tarkentaa, niin, eli ei osaa, niin tuli tämmönen avain-accessori. Mä en melkein olla ihan varma, mikä tää edes on. Mutta Golden House Key, se on ainakin. Se me tiedetään. Joo. Ja sitten... Joo. Tässä lukee vielä nettiosoite, mihin pitää mennä, eli käykää kaikki sit, jos te ostatte tämmösiä, niin menkää roblox.com/toys. Niin joo. Sitten mä ostin tämmösen Epic Unbox. Ihan ets. Tää kameran laatu taas hyppäs 0 miljoonaan, no -0. Joo, en tiedä mitä tuolta tapahtuu, mutta nyt tässä on tämmönen epic montage.
They see me rolling. Tää hemmetti. Niin, Mira, missä me käytiin? Me käytiin tossa baassa. Se oli kyllä tosi erittäin hyvä. Oli kyllä, sanoisin, että tähän nyt tulee semmonen hullu editti, että 4/5. 4/5, oikeesti. Miksei 5/5? Mitä puuttuu? Eikö niin, siis anteeksi. Mietitään se vois selittää. Sanotaan 4,9/5. Mistä puuttuu 1? Tai se 0,1. Paljon ihmisiä. Mikäs on tää meidän Eetun mielipide? Aika diisentti, mutta jouduin vahtimaan Miroa aika kovaa kyllä. Tätä ei tarvinnut mainita tässä videossa. Mä nyt mainitsin se, että nyt me palataan takas hotellihuoneeseen. Ei kun hyttiin tehdä perinteinen vlogikäsi. Joo. Perinteinen vlogin käsi. Joo, nyt me palataan hyttiin. Me ollaan hississä. Nää hytti on tuolla. Ai niin joo. Unohdettiin perinteinen vlogikäsi. Ihan sama. Ja nyt ollaan Miron kanssa tämmöisessä hienossa pelilaitteessa. No joo, ja nyt pitää varoa taas näitä ihan helppo, ihan etsi. Ui, taas lisää pikkuja tyyppejä. No, eiks mun täällä ampua ne loppu? Ei ilmeisesti. Ihan etsi. Tästä näin mennään kanssa. Ihan etsi, jäi sinne niin. Overruppi. Ihan etsi. Me vedellään viimeistä tuntia tän Miron kanssa ja ennen kuin me lähdetään, niin mitkä on mielipiteet? No mielipiteet on jees, mutta elikkä tänään mä voin esitellä mitä me ollaan tänään tehty. Tänään vikalla päivällä. Eli me ollaan nukuttu. Sitten me ollaan käyty syömässä Grande Buffetissa. Sitten me käytiin tässä näin Edukaa tuolla Tax Freessa, koska me ollaan ihan pro. Jep. Ja sitten me käytiin tuolla Kids and Toysissa ja Giftseissa. Ja joo, ei mulla muuta, mutta tässä on tämmönen käsi. Ja tää on aika tämmönen perinteinen lopetuskäsi. Se kuulostaa tosi väärältä, mutta tää on nyt lopetuskäsi. Perinteinen lopetuskäsi.